Joo. Siinähän se tulee. Ei tarvinnut kuin pyytää. Jokaisella kierroksella. Ei, mitä vittua? Mitä tässä oli niinku eroa? Toi nyt on huonoin. Niinku tässä taitaa olla vaan niinku premikat. Okei. Okay. Ettei tuu ollenkaan noita paskasymboleita. Se taisi olla niin. Okei. Okay. Hyvä. Se oli helvetin hyvä. Nyt se nostaa kertoimen kuitenkin hyvin. Nyt sitten Nyt väliin vaan. 2 ja 3. Joo, hyvä. 2 ja 3. Jompi kumpi nyt niin voi olla ihan perhanan kova. Nythän se vetää jokaisen hutiin toki tällä. Antaisi edes kolikkoon, niin sais varmaan voittoa. Noniin. No sehän on aika kova itse asiassa tällä jo. Joo. Nice. Anna vielä kolikkoa. 2 tai 3 nyt. Oi. Nyt jumalauta. Okei. Mikä toi on? Se vissi plussaa kaikki. Ei kun ei, se oli 1 free spinni. Juu, terve! Töttörö. No joo. Nice. No joo. Nyt vielä se 2 siihen niin. Hyi vittu, se olisi ihan sairas. No. Tääkin on ihan Juu, vittu, terve. Mietitkö se heittäisi se yhden tohon, niin maksas aivan perkeleesti. Vielä on 3 spinniä kumminkin jäljellä. No perus 1000x. Osun nyt vielä. Pop! Toi kettu. No, lintu sentää. Se on varmaan huonoin. Toi ei varmaan paljon maksaisi toi kultainen. Joo, ei. Kettu. Se on ihan... Juu, se ei ois yhtään. Varmaan pari markkaa vaan. Anna vielä kolikoita. Nyt. Kolikko, hyvä, No, nice. Hyvä. Aha. Keräys. Okei. No niin, nyt isoja. Joo, hyvä. Oi. Tulee muuten ihan perkeleen hyvä. Hyvä. Extra spinni. Loistavaa. On muuten ihan maukas tämäkin bonari. Eikö spinni? Terve! Ohoja. Naps! Anna nyt se 1 vielä. Toi Anna se kypärä. kultapää. Hyi vitsi. Hop! Kolikko. No joo, ihan decent. Kelpaa. Ihan decent. Kelpaa. 2400.